Ikäväkseni mä joudun ilmoittaa, että tänä vuonna ei tuu joulukalenteriä. Mä menen kunniaan kanavalle. Vai että miksi? No sen takia, koska meillä ei yksinkertaisesti ole aikaa tehdä sitä. Mut jos teet kiinnostaa, niin mun toisella kanavalla Animator Zoro, niin mä teen siellä tällaisen pienisen vlogiputken, jonka aikana mä vastaan 24 anime-aiheeseen kysymykseen. Ja jotkut voi nyt kysyä, että miksi sulla on aikaa tehdä vlogi, mutta mulla ei ole aikaa tehdä Nordica-kalenteri. No ihan vaan sen takia, että vlogin tekeminen, sen filmaaminen, sen editointi ja sen uppaaminen, niin siinä menee ehkä tunti tai kaksi. Kun sitten taas Nordica-kalenteri tekemiseen, yhden luukun tekemiseen voi mennä, jaa, joskus monta päivää. Ja mulla ei ole yksinkertaisesti aikaa siihen. Mutta mulla on aikaa joka päivä heittää tunti tai kaksi vlogin tekemiseen. Et se ei ole niinku... That's not a huge sacrifice, you know. Ei mulla tässä muuta. Että Nordica Potenssiin 2. ja 3. jakso on työn alla. Ja Pokemon jakso 3. on työn alla. Ja sitten jossain vaiheessa niin me aletaan myös tekemään tätä loharipalli teetä. Sen 2. jaksoa. It's a must. Peace out, man! Mistä pysäytetään?